rekisteröintejä oli noin 1300 vähemmän. Pakettiautoja rekisteröitiin joulukuussa eli puolet enemmän kuin vuotta aiemmin, kaikkiaan yli 500 autoa. Paremmin autoja tuntevan miehensä paikalle, eipä mieskään saanut autoa inahtamaan, vaikka sulakkeita tutkittiin ynnä muuta. Lopulta soitto Toyota ensiapunumeroon auttoi. Neuvottiin painamaan kytkin todella kovaa pohjaan ja siinä sitten ryskättiin koko miehisen jalkaan.